Yhtäältä ei varmaan koskaan tule jääkiekon SM-liigan joukkuetta, eikä varmaan myöskään jalkapallon pääsarjajoukkuetta tai koripallon, mutta on täällä monia erikoisia urheilulajeja, joihin tämänkertainen Pyttis TV tutustuu. Yksi niistä on Mass Wrestling, jonka oikeastaan Suomen kotipesä on täällä Pyhtään Vastilassa. Ja täällä piti järjestää myös Mass Wrestlingin maailmancupin osakilpailu, mutta 2 kertaan siirretty osakilpailu siirtyy sitten koronan vuoksi lopulta Turkkiin. Mutta tänään katsotaan, mitä Mass Wrestling oikein on, ja katsotaan, oikeastaan täällä on Suomen Mass Wrestlingin isä, voisi sanoa, Juha-Vesa Jäntti, terve. Terve, ei muuta kuin tervetuloa. Tullaan katsomaan vähän, mitä täältä löytyy ja mitä tää Mass Wrestling oikein on. Just. Kerros, miten alun perin, miten sieltähän innostui? 2014 oli sellainen tilanne, että täällä oli pienet tai jonkun kokoiset kilpailut tuossa Pyrol-areenalla, ja silloin oli puhetta, että tarvisi joukkueen johtaja, oli 2 hengen porukka Jakutia. Siellä mä sitten jäin koukkuun tavallaan siihen. Hurahdit ihan koko ajan? Joo, ihan se vei ihan mennessä. Ja se on oikeastaan tuonut tähän pisteeseen, missä tänään ollaan. Lajihan on jollain lailla hyvin yksinkertainen, käydään vähän läpi tätä. Eli kilpailutilanteessa, kun istutaan alas, niin tämähän on paras 3. Niin, että ottelu voi päättyä 2-0 tai 2-1. Joo. Kun on käyty punnituksessa, siellä otetaan kortit käteen ja siellä tehdään tämä tavallaan starttijärjestys ja kilpailulista. Ja sitten jos sulla on punainen puoli, niin sinä pääset niin kuin valitsemaan. Eli tässä tapauksessa Sviadi olisi se, joka niin kuin valitsee otteen, ja sisäotteessa ei tarvitse näyttää. Eli sisäotteessa vaan ojennetaan keppi ja vastustajan on niin kuin näytettävä kummin päin se ottaa. Ja se on aika merkityksellistä tässä esimerkiksi otteen valitseminen. Sillä, jos on tasapaksu pari esimerkiksi tai tasavahvat parit, niin sillä voitetaan tai hävitään se ottelu. Okay. Ja mulla on sellainen tapana, että jos mulla on punainen, niin mä en näytä. Mutta sitten jos sä valitset ulko-otteen tuolla puolella, niin sun on niin kuin näytettävä. Eli Sviadi valitsee nyt. Ja Sviadi näyttää, se ei näytä mulle otetta, eli minä valitsen silloin ensin. Ja mun on paljastettava sille. Ja lajihan on silleen helppo, että tuomari sanoisi tässä kohtaa peleem ja se lähdetään vetämään. Ja sit laudalla saa liikkua, mutta jalka ei saa mennä, se on heti hylätty. Jalka saa osua reunaan ja täältä saa yli mennä vaikka kuinka paljon. Joo, niin kauan kuin jalat pysyy. Joo. Se ei ole sallittu. Ja sitten siellä voidaan siis liikkua, hakea pois tai sitten vaihtoehtoisesti lähtee pois. Tavallaan harhautetaan, liikutetaan niin kovaa, että saadaan pois tasapainosta vastustaja. Eli nyt se olisi, teoriassa olisi 1-0. 1-0. Sitten toinen vaihtoehto on vetää kaveri suoraan yli. Tätä se pyhässä yksinkertaisuudessaan, mutta tämä on aika kuitenkin teknillinen laji, vaikka niin kuin puhuttaisiin, että voisi kuvitella, että otetaan tikusta kiinni ja käydään vaan vetämään, mutta tässä on aika monta elementtiä. Pyhtää on kuitenkin Mass Wrestlingin pääkaupunki Suomessa. On pääkaupunki Suomessa, ja voisin sanoa, että kyllä että täällä on käynyt Moskovasta ihmisiä, Georgiasta, jenkit on käynyt reenaamassa täällä, että kyllä me ollaan ihan kartalla. Kuten jos monessa muussakin katsoo aina sosiaalista mediaa, että Pyhtää on kartalla, niin kyllä me tässä lajissa ollaan kartalla varmasti. Tässä lajissa ollaan ainakin Pohjois-Euroopan pääkaupunki. Joo, että kyllä me tässä niin kuin pärjätään. Vastilan painimaisemista on sitten hypätty jo tänne Siltakylään tai oikeastaan Huutjärvelle, ja täällä on yksi tämän kesän uutuuksista, nimittäin Monitoimi-areena. Pyhtään yritys sitä pyörittää, ja Monitoimi-areena on ehkä vähän liioittelua, koska tosiasiassa tämä taitaa kyllä enemmänkin olla salibändin ulkokenttä. Tosin
ulko ja sali. Jotakin ristiriitaa siinä kenties on. Nyt just ei näy pelaajia, kun on aikamoinen tuuli ja tuolla taitaa olla niin, että tuuli siirtelee välillä noita laitojakin. Mutta lähdetään katsomaan, miten tässä tuulessa liitokiekko lentää. Tässä ihan 200 metrin päässä on sitten frisbee golf-rata. Ja tätä ylläpitää puolestaan Huutjärven forettajat ja eikä tässä muu auta, että kun kokeillaan ja pannaan sitten tuulen syyksi, jos ei onnistu, että tässä on 96 metriä ja par 3 ja sinne pannaan menemään. Ei se kovin pitkälle mennyt. Nythän tässä on se hyvä puoli, että te ette tiedä kuinka monta heittoa meni tähän saakka. Ja vaikka tietäisitte, niin aina voidaan panna tuulen syyksi. Nyt kun ollaan tässä luotetussa seurassa eikä ole paljon ylimääräisiä korvia, niin voidaan vetää sen verran kotiin päin, että sanotaan, että paadel oikeastaan tuli Suomeen Pyhtään kautta. No, saattaa olla, että Helsingissä oli ehkä pari ulkokenttää jo aiemmin, mutta tänne Pyrol-areenalle sisäpaadel-areenat saatiin jo vuonna 2009 ja nyt on sitten ulkopelikentätkin valmiina. Vähän tietysti kolea keli pitää väkeä poissa, mutta eiköhän tästä vielä joku peli käyntiin saada. Niin, Janne Autio, oot täällä vähän niin kuin valmennushommissa, niin kerrottiin ihan ensimmäisenä kuitenkin, että mikä tämä padel on? Padel on mailapeli, joka yhdistelee vahvasti tennistä ja squashia. Pelataan 10 kertaa 20 metriä kokoisella kentällä pääsääntöisesti nelinpelinä, että pelimuoto on aina, että 2+2 on kentällä. Ja erittäin kiva sosiaalinen mailapeli, jota on vähän toistakymmentä vuotta Suomessa nyt pelattu ja kasvaa räjähdysmäisesti. Niin, siis tämä on hirveän suosittua, niin tässä täytyy olla joku salaisuus. Mikä se on? Joo, on tosiaan kasvan paljon, että vähän 10-20 000 harrastajaa oli ennen koronaa ja nyt puhutaan 50 000, että puolestoista vuodessa on tapahtunut ihmeitä. Niin, se salaisuus. Minä näkisin siihen 3 syytä. Ensinnäkin aloittamisen kynnys on aika matala. Et ei ole niin vaikea mailapeli kuin moni muu. Et maila on aika lyhyt ja rakenteeltaan sellainen, että pallon kontrolli on vähän helpompaa. Toinen on sitten tietysti se liikunnan riemu, että tämä on kuitenkin ihan niin kuin hyvää liikuntaa. Kilpatasolla tietysti puhutaan ihan huippu-urheilusta, mutta niin kuin sellaista, että pystyy harrastamaan kuitenkin kaiken tasoiset, voisi sanoa. Ja kyllä se 3 on sitten ehkä jopa jossain määrin, miksi tämä on niin suosittu, se tärkein on se, että tämä on sellainen sosiaalinen, erittäin hauska peli, että se ollaan kuitenkin aika pienellä alueella ja se on sellaista niin kuin yhteisöllistä tekemistä ja hauskaa, kun ollaan yhdessä, että se ei ole vaan sellaista yksin puurtamista. Että varmaan minä näkisin melkein, että sieltä löytyy se niin kuin isojen massojen syy tälle näin, että mikä tätä lajia vie eteenpäin. Tässä kun Janne ja Jouni ja Jarno näyttää vähän padelin mallia, niin jos nyt kipinä sattui puraisemaan, niin ei muuta kuin yhteys tänne Pyrol-areenalle, niin kyllä se siitä lähtee sekin harrastus. Ja tämä pätee tietysti kaikkiin muihinkin, että jos kiinnostaa mass wrestling, niin ei muuta kuin Vastilaan Jäntille vaan puhelua. Ja samaten Pyhtään yrityksen kautta sinne salibänditouhuun ja samalla lailla myöskin Huutjärven forettajien kautta, jos frisbee sattui kolahtamaan. Kaikkea riittää.